Tervetuloa uuden rekrytoinnin pariin ja nyt lähdetään hakemaan Linjateräkselle tänne tämmöistä niin kuin mestaria. Eräänlainen tuotannon mestari on haussa. Kuulette pian vähän lisää. Tässä on Tero, toimitusjohtaja, ja Ari, myyntijohtaja. Ja jutellaan heidän kanssaan ensin muutama sana tässä vähän yleisesti Linjateräksestä ja millainen yritys tämä on. Ja sitten me saadaan hetken päästä vielä tuleva esihenkilö Lasse tähän linjoille kertomaan sitten omat näkemyksensä toivottavasti henkilöstä. Mutta herrat, esittäytykää. Ketä te olette ja mitä te täällä teette? Joo, Viitasen Tero, yhtiön toimitusjohtaja ja yrittäjä viimeiset 8 vuotta. Ja Ari on oma nimi ja myyntijohtajana Linjateräksellä nyt 5 vuotta osaomistaja. Ja mulla on myyntimarkkinointi ja liiketoiminnan kehitys sitten yhdessä Teron kanssa. Ja silloin ollaan kasvua saatu aikaiseksi, että nyt saadaan sitten rekrytä lisää osaajia porukkaa mukaan. Tämä on aika pitkän historian omaava yritys. Olette laittanut sitä nyt tässä viimeisenä vuosina aika hurjalla vauhdilla uusiksi, mutta jos mennään vähän vielä taustoista taaksepäin, niin avaa vähän Tero, mistä on lähtenyt Linjateräs aikoinaan ja ehkä missä mennään niin kuin nyt, jos lukujen valossa puhutaan vaikka? No joo, historiasta niin mehän ollaan tosiaan 4. yhtiön yrittäjät tässä ja tietysti myös Sini Viitanen, joka on myös mukana, niin ei ole nyt tässä paikalla, mutta jos mennään siihen ihan yhtiön alkuun, niin tosiaan yhtiö on perustettu 25. tammikuuta vuonna 1965, itse asiassa vielä Nokian Lankapaja Ky nimellä ensimmäiset 2 vuotta, kunnes sitten yhtiö vaihtoi nimensä Linjateräs Ky:ksi. Ja yhtiön perusti silloin Seppo Sivil vaimonsa Marian kanssa. Hommahan lähti aika lailla niin kuin heidän ihan autotallista liikkeelle, kunnes sitten aika nopeasti he tarvitsivat ensimmäiset varsinaiset toimitilat ja yhtiö sijaitsi silloin Nokialla. Nokian teollisuustalossa ja sen jälkeen yhtiö myytiin noin 80-luvulla Erkki Pannilalle, joka sitten oli noin 10 vuotta yhtiössä kipparina ja sen jälkeen yhtiö vaihtoi taas omistajaa vuonna 1999 Kosken Ari, keltä sitten itse Sinin kanssa ostettiin tämä yhtiö vuonna 2018 ja sitä kautta ollaan tässä niin kuin 4. yrittäjät ja sitten vuonna 2020 Ari Kesti tuli myös mukaan tähän. No niin, siinä oli kattava tarina. Ehkä mittakaavaa vielä, te olette aika paljon kasvattaneet tätä, eli jos miettii, että mitä tämän yrityksen liikevaihto oli siinä vaiheessa, kun te hyppäsitte ruoriin ja missä nyt mennään esimerkiksi työntekijämäärältä? Joo, no itsehän mä tulin tänne aluksi tuotantopäälliköksi myöskin Headhunterin toimesta, kun UPM:llä olin ensimmäiset 6 vuotta valmistumisen jälkeen ja 2016 niin liikevaihto oli semmoinen 1,5 miljoonaa ja 10 henkeä oli siihen aikaan töissä, että käytännössä ei ollut kuin 2 toimihenkilöä siihen aikaan ja sitten muutama tuotannon työntekijä ja sitten taas tämän päivän lukemista Ari voi. Niin, nyt viimeisen 5 vuoden aikana ollaan saatu rajua kasvua, että silloin kun tulin yhtiöön mukaan, niin liikevaihto oli siellä 3 miljoonan huitteilla ja nyt me ollaan sitten 4 vuoteen 3-kertaistettu liikevaihto. Tänä vuonna päädytään sinne reiluun 9 miljoonaan, 9,2 miljoonaan suurin piirtein ja toiminta on muuttunut hirveästi, että tietysti maalauslinjaa ajetaan nykyisin jatkuvassa 3 vuorossa. Silloin kun Tero on tullut yhtiöön, niin on menty 1 vuorossa ja nyt ajetaan sitten niin sanotusti hevoset korskuen 3 vuorossa. Ja sen lisäksi niin kuin jauhemaalauksen rinnalle on tullut erilaisia palvelukokonaisuuksia ja ihan uutta toimitilaa ja palvelukonsepti on mullistettu ihan täysin. Ja aika rajua kasvua ja kehitystä viimeiset 5 vuotta ja tietysti nyt tarvitaan osaamista ja apuja sitten seuraaviin kasvuaskeliin. Vielä mennäänkö tuohon, niin kun käydään kiertämässä pian tuossa vähän hallissa ja laitetaan tähän vähän näkyviin kuvaan, mitä siinä tapahtuu. Mutta kertokaa vielä ihmisille, kaikki ei välttämättä tiedä tuossa teidän, niin kun, mitä siellä kentällä tapahtuu tai hallissa, niin mitä tämä tarkoittaa maalaaminen? Maalaaminen, sehän on maalaamista vaan, mutta ei sitä ihan mennä niin helposti. No joo, meillä tätä maalaamista, kun puhutaan jauhemaalauksesta, niin tehdään tämmöisellä 200 metriä pitkällä automaattimaalauslinjalla, jossa on varsinaisesti niin kuin 3 työpistettä, joista ensimmäinen on ripustus, missä ne tuotteet laitetaan sinne tuotantolinjalle. Sen jälkeen, kun ne on mennyt esikäsittelyn läpi, ne tulee maalauskaapille. Siinä on toinen varsinainen työpiste ja sitten viimeinen on sitten paistouunin jälkeen oleva pakkaustyöpiste. Ja ripustuksessa ja pakkauksessa tehdään 3 hengen työryhmissä niitä töitä, missä on sitten teamleaderit ja vastaavasti sitten maalauksessa on 1-2 koneenhoitajaa per vuoro. Joo.
Miten tämä asiakaskunta tai mihinkä nämä tuotteet menee, niin voitko te siitä jotain mainita, että mihinkä tätä teidän maalausta käytetään? No me palvellaan siis käytännössä kaikkia Suomen teollisia segmenttejä, että sanotaan suomalaiset teolliset koneenrakentajat on tärkeä segmentti meille, sitten rakennusteollisuutta autellaan aika paljon. Kaikki mikä liittyy metallilla rakentamiseen tai tekemiseen, niin on meille potentiaalista markkinaa. Se tarkoittaa sitä, että meillä on ostavia asiakkaita yli 300 Suomen rajojen sisäpuolella ja se tekee tästä aika mielenkiintoisen tehtäväkentän, että me maalataan noin 40 000 eri geometriaa ja tuotetta vuositasolla. Sen kokonaisuuden hallinta on sitten oma juttuunsa ja siihen oikeastaan linkittyy sitten tämä meidän ydinosaaminen myöskin. Onko siellä jotain asiakkuuksia, mitä voitte ihan mainita nimellä, että kelle te teette? No useampia koneenrakentajia, jos ajatellaan Avantin traktorit on monelle tuttuja ja monen keski-ikäisen miehen haave ja unelma omistaa sellainen joskus, mutta myöskin sitten raskaammat laitteet, ajatellaan Ponsse-harvestereita tai esimerkiksi valtameristeilijöitä ihan tuolla, jotka seilaa Karibialla, niin siellä on paljon meidän kädenjälkeä, että mielikuvitus oikeastaan rajana. Kaikki teollinen tekeminen, mikä tosiaan metallista valmistetaan, niin on meille potentiaalista asiakaskuntaa. Piti mainita siihen mestarina toimimiseen täällä, että mitä se käytännössä tarkoittaa, kun Ari mainitsi, että meillä pinnoitetaan 40 000 erilaista tuotetta vuosittain, niin käytännön tasolla se tarkoittaa sitä, että meillä valmistuu riippuen päivästä, kun 3 vuorossa töitä tehdään, niin sanotaan noin 50 tilausrivistä 600 tilausriviin per vuorokausi. Ja siihen me haetaan nyt sitä mestaria tällä meidän haulla. Mennään tuohon yrityksen johtamisfilosofiaa vielä. Ensimmäiseksi onnittelussa juuri valittu vuoden nuoreksi johtajaksi. Kiitoksia. Eli tämmöinen plakaati löytyy tuosta. Ja muutenkin te olette aika lailla tyhjentänyt monennäköisiä yrittäjäpalkintoja pöytää kattelee tuonne tuon kameran taakse. Mutta ehkä niin kun haluan kuulla vähän teidän omaa ajatusmaailmaa siitä. Nyt etsitään kuitenkin vuoromestari, joka tulee toimimaan niin kuin työjohtajan roolissa ja paljon teidän kanssa myös yhteistyössä. Niin millaisia johtajia te olette ja mitä te haluatte nyt tulevalta henkilöltä, että minkälainen kaveri se niin kuin johtamistaidoiltaan ja otteeltaan olisi? Jos itse tähän eka kommentoin, niin mä kuvaisin, että me ollaan aikamoinen rähinä remmi täällä. Että tietyllä tapaa niin kuin sitä tekemisen meininkiä tarvii olla, kun meidän seurueeseen tulee, mutta se mitä tehdään, niin tehdään niin kuin hyvällä sykkeellä ja hyvin positiivisin mielin ja nimenomaan niin, että se asiakas saa sen parhaan meistä. Tämä on enemmän ja enemmän ihmisten johtamista, että silloin kun toiminta on ollut pienimuotoista, niin on enemmän ehkä pystynyt keskittymään asioihin, mutta nyt tämä on enemmän ihmisten johtamista ja tiimien johtamista. Mutta meidän yhtiön yksi perusarvoista on hyvä fiilis ja kyllä me haetaan semmoista hyvää tyyppiä, jolle niin kuin työkavereista ja alaisista niin huokuu sitten hyvä fiilis kaikin puolin ja sillä me jätetään asiakkaalle myöskin hyvä fiilis meistä. Mutta se on tiimien johtamista ja kehittämistä ja sen alan ammattilaista ja osaajaa, oikeanlaista tyyppiä me haetaan. Vielä ennen kuin päästään Lasse kertoa vähän omia näkemyksiä tuosta niin tuotannon tai hänen toivestaan, niin millainen porukka tuolla on töissä siis nyt tällä hetkellä? Te pyöritätte nyt niin kuin monessako vuorosta jo? 3 vuorossa. Arkisin. Joo. Ja miten, jos miettii karkeasti ottaen sitä porukkaa, niin onko se niin kuin ikäluokaltaan minkä henkistä, miten te kuvailette teidän porukka, mitä kaverit tulee sitten johtamaan? No joo, sanotaan, että hurtilla huumorillahan tuo porukka hommia painaa ja niin välillä voisi sanoa, että aika lailla selkä märkänä siellä hommia oikeasti tehdään, mutta hyvällä fiiliksellä, niin kuin Ari tuossa mainitti. Ja keski-ikä meillä tuotannossa on vähän reilu 30. Nuori. Sanoisin, että noin 32. Että sillain niin kuin nuori remmi on siinä niin kuin hoidettavaksi uudelle mestarille. Nuorta porukkaa, mutta sanotaan näin, että semmoisia, jotka tykkää kiireisistä työpäivistä, että päivät menee hujahtamalla ja ne on niin kuin työtehtäviä täynnä ja semmoinen porukka meillä on niin kuin selkeästi viihtynyt. Ja sitten meillä on aika paljon ristiin osaamista ja moniosaamista, että pääsee kokeilemaan eri työpisteillä ja sitten syntyy tätä moniosaamista ja osaajuutta. Että meillä ei tule niin kuin tylsiä työpäiviä sitten kyllä, että semmoisesta duunista tykkääviä tyyppejä meillä on. Ja mitä tuossa kävi kiertämässä silloin hallia, niin toi on aika lailla, niin kuin, siinä on paljon fyysistä duunia. Se niin kuin ajattelisin, että tuo maalaaminen, että sieltä se menee linjastolla läpi vaan ja sitten siihen tulee nätti pinta, mutta kyllä siinä sitten ripustamisessa ja muussa, niin siinä on paljon niin kuin koko ajan semmoista, niin kuin, tavallaan näkisin, että sykkeessä pitää olla mukana. Varmaan se näkyy. Meillä se yksi työjohtajista on se jatkuva toiminen linja ja kun se linja etenee, niin siinä vauhdissa pitäisi niin kuin pysyä ja kun levitoivaa metallia ei ole keksitty, niin ne täytyy ihmisvoimilla laittaa sinne rataan ja se tarkoittaa sitä, että me tarvitaan ihan oikeasti työntekijöitä.
Ja kyllä tältä niin kuin palkattavaltakin henkilöltä niin semmoista niin kuin hands-on asennetta tarvitaan, että ei saa niin kuin pelätä tarttua kappaleisiin, jotka sinne linjalle täytyy laittaa. Ja sitten taas kääntäen, niin sen henkistä työtä täytyisi pystyä hyvällä hengellä johtamaan. Niin siinä ne oikeastaan ne meidän tekemisen haasteet ja niin kuin tulevaisuuden haasteet tulee olemaan. Se, mikä ehkä kuvastaa meidän tekemistä, niin täällä kaikki puhaltaa yhteen hiileen. On ne sitten niin toimihenkilöitä, tuotannon työntekijät, kaikki puhaltaa siihen yhteen hiileen ja tarkoittaa sitä, että niitä tehdään yhdessä niitä hommia. Mitä semmoisia ehkä niin kuin tavoitteita tai haasteita te nyt tavallaan, että miksi tämä positio on niin kuin auki ja mitä te näette, että millaisen kasvupolun esimerkiksi tässä niin kuin henkilöille voidaan tarjota, niin jotain ajatuksia tähän? No jos itse tässä aloitan, niin sanotaan, että yhtiöhän kasvaa nyt tällä hetkellä kohtuu vauhdilla ja jos miettii meidän tulevaisuuden investointeja, niin taivas varaa että minkälaisia positioita tässä tulee niin kuin aukeen. Tietysti aina pitää ne antimet tehdä niin siinä edellisessä positiossa, mitä sitten niin kuin onkaan tehnyt, mutta sanoisin, että etenemispolkuja tulee oleen ja se, miksi meillä monesti näitä paikkoja aukeaa, niin se on tarkoittanut sitä, että meillä on joku uusi toimihenkilöpositio auennut, johonkaan sitten ihminen hakenut ja sitä kautta on tullut paikkahakuun. Sillain tekeminen on muuttunut, että kun mennään 3 vuorossa, niin me tarvitaan niitä johtajan päätöksiä myöskin sitten ihan vuorossa ja sen takia me tarvitaan vuoromestari. Ja se tarkoittaa sitä, että kaverilla pitää olla tietysti oppimisen ja perehdytyksen kautta ymmärrysprosessista, jotta voi tehdä niitä johtajan päätöksiä, johtaa joukkoja ja sitä kautta vaikuttaa sitten sekä meidän laatuun että asiakaslupausten täyttymiseen ja se on se päävastuu siinä. Totta kai kaikki tähtää siihen, että me pystytään nyt toteuttamaan tämä meidän tuleva massiivinen jopa 20 miljoonan euron uusi tehdasinvestointi ja sitten niitä oppeja myöskin sitten monistaa sinne uuteen tuotantolaitokseen. Jes, mä luulen, että tässä on annettu nyt teiltä jämäkkää painavaa sanaa niin kuin yrityksen johdolta. Tämä Lasse tähän väliin sitten tuotantopäällikön roolissa kertomaan vähän, että no mites hän ajattelee tässä tehtävästä. No nyt me saatiin tähän sitten tuleva esihenkilö Lasse paikalle, joka toimii tuotantopäällikkönä. Lasse on tuossa kauas sitä, onko mä tänne rekrytointiin sut? Siitä on pikkusen yli vuosi. Se oli viime vuoden elokuun lopussa, kun mä aloittelin täällä. No miten sä oot viihtynyt? Mä oon viihtynyt todella hyvin, että kyllä tää oli mun näköinen paikka. Tämä vauhtikaksikko äsken kertoi tarinaa, niin millaista on ollut niin kuin herrojen johdettavana? Musta on ihan mahtavaa työskennellä Teron ja Arin kanssa, koska ne on omalla tavallaan aikamoisia visionäärejä. Niillä on suuret suunnitelmat tulevaisuudelle, mutta niillä on myös faktasia taustalla, että miten sinne päästään. Että se ei pelkkää puhetta, vaan se on kovaa duunia myös, että saavutaan ne tavoitteet, mitä luodaan. Ja nyt etään sitten niin kuin vuoromestaria, eli varmaan yleisemmin teollisuudessa puhutaan, niin kuin voisi sanoa, että vuorotyön johtajan rooli niin kuin nimikkeestä. Mutta teillä on nyt sillä tavalla, että siinä oli nyt siis yksi henkilö tällä hetkellä on vähän niin kuin vastaavanlaisessa roolissa, eikö? Kyllä, eli tämä hänelle aisaparia siihen. Joo, ja avaas vielä se, miten se menee, se vuorojako, eli te pyöritte 3 vuorossa, mutta miten nämä vuoromestarit hoitaa sitä tavallaan sitä työnjakoa ja miten se toimii? No, vuoromestarit on vastuulla aamu- ja iltavuorosta ja sitten yövuoron ohjeistuksesta. Et meidän vuoromestarit työskentelee 2 vuodessa aamu 6 iltapäivä 2 ja iltapäivä 2 ilta 10 sitten. Ja se on viikko-systeemillä, että viikko aamua ja viikko iltaa. Jes, joo. No minkälaista kaveria sä toivoisit tähän? Nyt saat tiputtaa taivaasta unelmien työnjohtajan tai vuoromestarin, niin jos lähdetään eka sitä vaikka niin kuin koulutuskokemustausta, niin mikä olisi tähän niin kuin sun mielestä hyvä? No kokemuksessa on pintakäsittelyalalla ollut, niin se on iso plussa, mutta se ei ole meillä pakollinen, koska itsekin tuun pintakäsittelyalan ulkopuolelta. Että kyllä se halu, motivaatio, kyky oppia ja halua olla omassa tehtävässään paras, niin se kantaa pitkälle. Mutta siellä olisi hyvä olla kyllä myös tutkintoa tekniseltä taustalta tai sitten johtamisesta. Se on se 2 asiaa, minkä kanssa työskennellään, ihmisten ja tekniikan parissa. Joo. Eli tämmöinen joku instituutkinto jostain prosessitekniikasta tai materiaalitekniikasta, joku tämmöinen ei varmaan niin kuin haittaa, jos sellainen löytyy henkilöltä. Ei, se on iso plussa, mutta ei ole ultimaattinen vaatimus. No sitten tästä johtamisesta, niin Tero ja Ari kertoi vähän sitä, että minkälainen porukka siinä on niin kuin johdettavana, mutta että miten sä kuvailet ehkä sitä niin kuin persoonana, että millainen kaveri ton porukan kanssa pärjää? Mitä siellä täytyy ominaisuuksia olla? No kyllä siinä pitää olla
niin sanottu suunnannäyttäjä. Että sä osallistut sen tekemiseen, sä pääset lähelle työtä, sä ymmärrät, mitä siellä tehdään. Ja sen esimerkin kautta sä johdat muita. Että se on mun mielestä erityisen tärkeää, että sä oot ihan siinä työntekijöiden kanssa koko ajan. Sä ohjeistat, sä varmistat kavereilla on hyvät työkalut onnistua työssä. Ja sitten myös tarpeen mukaan koulutat ja motivoit. Että kyllä se on niin kuin tiimiä sun pitää tavallaan koko ajan parantaa ja auttaa niitä pääsemään sinne uusiin tavoitteisiin. Että se on hyvin kannustavaa, mutta myös jämäkkää johtamista etsitään, että uskalletaan puuttua asioihin ja antaa sitä palautetta ja kiitosta oikeaan aikaan. Ollaan koko ajan hermolla ja tiedetään, mitä tapahtuu ja miten pitää toimia. Joo. No miten sä kuvailet itseäsi sitten esihenkilönä, niin millaisen esihenkilön tämä tuleva vuoromestari susta saa? No mä oon hyvin niin kuin tiedolla johtava, että mä pyrin selvittämään faktat ja niiden pohjalta tekemään päätöksiä. Mä paljon teen ongelmanratkaisua ja pyrin tavallaan sitä myös näkemystäni tuomaan sitten muille vuoromestareille, miten asiat kannattaa ratkaista ja millä aikataululla. Et mä oon hyvin niin sanottu coachaava ehkä esimiehenä, että mä yritän niin kuin antaa apuja, miten tavallaan voi tehdä työnsä hyvin. Ja sitten jos hommat menee välillä vihkoon, niin katsotaan yhdessä, mikä meni pieleen, miten me ensi kerran vältetään tämä ja miten me voidaan parantaa sitä tekemistä. Eli semmoista hyvin peruskäsitteistä lähdetään ja semmoista perustavanlaatuista johtamista. Työkaluista voisi vielä sen verran käydä läpi tai ehkä semmoista tavallaan teknistä osaamista. Nyt puhuttiin johtaminen ja on tavallaan yksi iso asia, mutta näet sen niin kuin, että esimerkiksi IT-taitojen puolesta tai jonkun muun tämmöisen vähän niin kuin spesiaaliosaamisen puolesta, niin onko siellä minkälaisia tarpeita näillä osa-alueilla? No pitää totta kai normaalia Office-pakettia osata käyttää, Excelit, Wordit, SharePointit ja vastaavat. Ja teillä on ERPinä, mikä teillä on? Teillä on itse oma ERP siellä. Joo, meillä on IH-computerin Virta ERPinä, mikä on sitä meille räätälöity täysin. Joo. Eli kyllä se pitää ymmärtää tuotannonohjausjärjestelmiä, miten niitä luetaan, miten tarvittaessa voi tehdä jotain tuotannollisia muutoksia ja miten sitten siellä navigoidaan ja tehdään tilauksia ja tehdään nimikkeitä. No ehkä viimeisempänä vielä voisi kysyä, että no miksi sä suosittelet, että nyt tähän tehtävään kannattaa hakea? Mitä linjaterästä tämä positio tarjoaa nyt sitten niin kuin erityisen paljon verrattuna johonkin muuhun teollisuuden yritykseen? Me tarjotaan vaatimaa ympäristö, mutta myös työkalut onnistua. Me halutaan olla pintakäsittelyalalla se paras toimija ja suunnannäyttäjä. Meillä on tulevaisuudessa isoja investointeja, isoja suunnitelmia. Niin nyt me etsitään henkilöä, kuka haluaa olla työssään paras ja kasvaa yrityksen mukana ja ottaa sen suunnannäyttäjän roolin myös. Hyvä. Tämä on aika hyvä tiivistää tähän. Mun mielestä mä oon tehnyt teidän kanssa hommia ja tunnen niin porukkaa, niin täytyy sanoa, että aika harvasta ehkä teollisuusyrityksestä tulee niin kuin näin vahva tämmöinen niin kuin ambitiotaso, mikä täällä on. Tämä tulee varmasti tältäkin henkilöltä, mikä tähän valitaan, niin vaatimaan paljon, tulee paljon uutta. Toi ei ole ihan niin simppeli toi linjasto, mitä mä sitä kävin joskus kiertämässä ja näin, että se vaan niin kuin, että siinä vaan nyt menisi maalattavia kappaleita, mutta siinä on ihan pirun paljon erinäköisiä kemiallisia ja muita vaiheita tehtävänä. Että kova paikka, mutta vahva suositus hakea, jos tuntuu, että haluaa hypätä näiden niin kuin innokkaiden ja kunnianhimoisten herrojen kelkkaan. Olisiko se siinä tällainen tiivistys? Olisi nimenomaan. Me laitetaan tuohon alle näkyviin nyt niin kuin hakuaika, yhteystiedot ja muut vastaavat, tähän hakuun liittyvät asiat. Ja lisätietoja saa sitten niin kuin siinä lomakkeessa näkyviltä yhteyshenkilöiltä ja eipä siinä kummempia. Me luetaan sitten Lasse ja herrojen kanssa läpi, kun nähdään, ketä sinne on hakenut ja otetaan kohtuun nopealla aikataululla selkeän kandidaatit sitten keskusteluun ja toivottavasti tästä löytyy nyt sitten vähintään yhtä kova kaveri kuin teikäläinen, että pääset sitten niin kuin coachaamaan jotain tulevaisuuden tekijää uudelle urapolulle. Kyllä, ihan varmasti. Hei, kiitos keskustelusta ja nyt niitä lappuja tulemaan meille.